No niin, Lämä. Huomenna mennään. Minkälainen on valmennusjohdon fiilis tässä vaiheessa? No hyvä fiilis tietysti, että se on nyt viikko taas harjoiteltu ja odotettu, että pelit alkaa, niin hyvillä mieli. Minkälaisen tunnelman sä aistit tuolta joukkueesta tällä hetkellä? No odottava fiilinki, että tässä kun on niin kuin sanoit, on harjoiteltu ja käyty asioita vähän läpi, niin kaikki on varmasti odottaa, että kiekko putoaa jäähän. Mutta me ollaan kyllä valmiita ja huomenna haastamaan IFK. Nyt kun tiedetään, että ainakin 4 peliä pelataan samaa vastustajaa vastaan, niin pitääkö siellä valmennusjohdolla korostaa vaan tiettyjä muutamia asioita, ettei liikaa tavallaan tietoa lataa tuonne pelaajien päihin? No kyllä siinä on tarkkana oltava, että kuitenkin se, kun tiukka vastus ja tiukka ottelusarja edessä, niin kyllä se semmoinen niin kuin tuntuma siihen pelaamiseen ja tunne pelaamiseen pitää olla koko ajan ihan tapissa. Ja siinä on aina vaara, kun ruvetaan liikaa, jos ruvetaan taktisesti asioita miettimään, niin se vähän syö sitä puolta. Mutta mä luulen, että me ollaan tällä hetkellä ihan hyvässä balanssissa. Mutta aika näyttää, kuinka vahvoja ollaan. Onko se tärkein asia justiinsa siellä korvien välissä, miten se tunne ja kaikki löytyy ja miten saadaan balanssiin taas sitten, ettei mene yli? No totta kai, että kaksi hyvää joukkuetta vastakkain ja se on nimenomaan tämä henkinen puoli, missä sitten viime kädessä ratkaistaan se. Ja siinä kun ollaan vahvoja, niin se myös taktisuus seuraa hyvin mukana. Erkka on nyt parista ekasta pelistä sivussa. Miten se ihan konkreettisesti vaikuttaa nyt tuonne vaihtopenkille? No oikeastaan ehkä suuri tulee siinä, että toi koko ajan on menty niin, että mä oon peluttanut hyökkäjät ja hantapakit ja Erkka on sitten katsonut iso kuvaa päältä. Erkka kun on nyt pois, niin se jää sitten Hantalle ja mulle. Ja ehkä sitten tämmöinen erätauko koutsaaminen ja se niin, tilanteisiin reagoiminen, niin se on sitten meillä ja siinä ehkä suuri. Millaiset odotukset on huomiseen ekaan peliin? Onko siinä jotain spesiaalia? Tietysti varmasti on, koska sarja alkaa. No joo, että siitähän niin kuin lähtölaukaus tälle sarjalle ja kumpikin joukko odottanut ensimmäistä kohtaamista, niin varmasti on tunnetta heti ensimmäisestä vaihdosta asti voimakkaasti mukana. Mutta ei siinä sen ihmeempää, että kiekko jäähän vaan. Hyvä, kiitti Lämä ja tsemppiä sarjaan. Kiitos.